sportandingoa, se tarvitaan kyllä. Se olisi, tossa tilanteessa olisi jo niissä mutkissa ruvennut ottaa vastaan. Ei olisi voinut ajaa ilman tota. Ei tuolla ole ketään. Eikö se 20 yli ole? No joo. Mennään me ensimmäisenä, se saadaan ajaa miten ajetaan, eiks niin? Eikö se ihan hyvä? Vai mitä? Joo. Tää on jo kans tosi hiljaa tän Lamborghini. Joo, 10-20 on hidasit. Mitä? Joo. Niin siellä tulee ruutu. Niin kyllä. Katso vielä, että on punainen varmasti. Laitetaan startteja. Miltä se ajo maistuu? Hyvältä maistuu. Kyllä. Vielä vähän aikaa menee ennen kuin on viimeinen auto. Joo, eikin. Mutta eikö hidasryhmähän lähtee nyt taas? Joo, hidas lähtee. Joo. Tää on kyllä vitun positiivinen tunne. Niin no. Miten ne meni ja tiesit varmaan ekaa kertaa just. Joo, ja sit kaikki tuo varikko toi juttu toiminta, niin siellä on isät. On tosi tolleen tuli siihen ja tuli heti kun mä olin silleen, että kaveri vähän meidän heti jätketty, ei mitään niinku arkailevaa, tuli vaan heti testaa ja oli ja näytti, ei mitään enää kulunut tasaisesti, kun sehän on oleellista kanssa, ettei aurauskulmat ja kaikki ihan päin vittua, että ne kuluu kato tasaisesti yleensä. Vittu, mulla jotenkin vieläkin. No Toni on täällä päämies, sen kautta menee kaikki viestintä. Tää mikä on tää porttimies, sehän sanoo siinä kanssa. Tuolla on takana joku meidän kanssa lähdössä. Katsotaan miten toi takana oleva auto lähtee. Porsche siellä on. Joo, meillä on nyt kato paineet sitten. Toi on päällä. Se on päällä. Se on hitaasti. Ajaaks joku nyt kunniakierros? Ei se olisi 20 yli vielä. Päästiin muutenkin siihen ekaan silloin aikaisemmin. Vieläkin heilutetaan lippua. Se on 2 minuuttia vielä kestää. Yli. Tiesikin. Mut se sanoikin, että vähän myöhästyy. Tää on kyllä aika hauska. Tässä ei niinku pääse, tai tässä ei niinku oo silleen, että tarvisi jotain vastaan tulevia varoa tai jotain sellaista tosi epämääräistä hirvitiellä. Sanohan noin silloin, että tulkaa nyt sit ilmoittaa, jos vaikka hirvi on tiellä. Kun että jos pitää tulla ilmoittaa sitä epämääräistä, niin se heitti joku hirviräpäkin siihen. Ja laittaa tän kyllä tänne vaan ja se on siellä nyt. Joo, kyllä tuon takana olevallakin on aurinkolasi. Lippaa voi laittaa vähän. No, ei se paljon alaspäin. Siinä on sellainen pieni. Kyllä. Mutta ei tota aurinkolippaakaan tarvitse. Kattokahan se Toni, kun me vedettiin tuohon mutkaan ja renkaat ulkoon. No ehkä se on nähnyt pahempaa. Pitää kysyä sit sen. Tuossa kiva vetää 225, mutta nyt ei yritetä mitään niinku sellaista, että lähdetään jotain räikeitä yrittää. Kyllä siellä on monessa paikassa voi just se, edelleenkin se pääsuora, niin kyllä siinä voi vähän pidempään mennä, mutta ei. Kun mä ruven 300 metrin laittaa sit puolikasta jarrua ja sit mä vasta lopussa silleen, no jarrutetaan nyt sitten ja mennään tosi hiljaisen vauhtiin. Mutta ei nyt liioitella, ei haluta soralle. Ei missään. Mä luulen, että toi joka oli siinä se silmätipäinen, se Jari Säikä. Niin.
Mä luulen, että se oli jostain Turun seudulta, että Alastaro on ihan sieltä. Silloin oli Turun murret vähän siinä. Niin joo. Kunnon makuherra. Hänellä on sellainen vaatimaton 350 tonnin. Niin kyllä, Porsche. Pitäisikö sulla ottaa meistä vielä selfie tässä, kun me ollaan lähdössä? Otetaan seuraava. Eikö otetaan sieltä? Kattoo, että kaikki pääsee. Lähet tuli kissa. Älä, ei oo. Ne oli varmaan isä ja poika, ne, jotka katsoi meidän renkaat. Niin oli, kun se oli tosi samannäköinen. Mä mietin. Sama puhetyyli. Niin oli. Kuule, ei mitään hätää. No niin. Nyt me lähdetään vaan. Katsot, vaan katsoit tuolta. Ei tuolta voi tulla ketään. Tietenkin turvallisesti pitää mennä. Ja ensin haetaan. Joo, lämmitetään vähän renkaat. Olen auki nousevaa, kun mun ei tarvitse puhelinta myöntää sinne, että se lenteli. Mä voin istua vaan tässä silleen. Ai niin, mitä puhelinta? Mulla oli puhelin tossa silloin silleen, että se oli tossa reiden alla ja vähän kädessä, niin nyt ei mun ei tarvitse sitä. Ei joo. Onks toi niinku nopeutta? Ei, kun metrejä tähän mutkaan. Joo, niin mä ajattelin joo. Niin sit siinä tietää se oma jarru. Me vedettiin tää aika. Tää vois ajaa aika paljon kovempaa tohon loppuun ja sit vaan jarruttaa eikä tolleen leikkiä tossa. Mut mennään nyt nätisti tää eikä. Täytyy oikein smuutella ajolinjalle, ettei tuu liian. Ei täristellä turvaa. Niin, toi kanttari on vähän sellainen liian tärinä kanttari. Pitkä mutka tällä. Toppa vaan Passerfluid tulee taas. Toi tulee takaa kohta ja auto. Tästä tulee Kyllä. jokeri. Niin. Ei se niin jokeri. Niin jarrutetaan kovaa ja sitten ei käännetä niin, että renkaat tarvii aina ulvoa niin super paljon siis. Ettei laita siihen liikaa momenttia siihen mutkaan. Vähän säästetään renkaita. Nyt tää meni vähän sunnuntai ajeluksi. Meillä ei oo ketään vetoautoakaan, niin me ruvettiin vähän niinku harjoittelemaan vissiin. Tiedätkö? Tää pitää vaan ajaa tästä niinku tänne sisään. Siellä joku päästä kiinni sellaista varaa. Jos on muista Mitä? Mä laitoin kato reilun jarrutukseen.
jarruissa ei oo mitään. Ne ei oo mitään silleen, että ois kuumentaa. Ei oirettakaan. Ei oo, että ne tuntuu sitten joutuis pumppaamaan, kun se efekti siihen sit tulee. Saada se, ettei se puskisi ihan noin paljon. Pilautui pitkiä valoja. Äijäkin veti ihan pikkuautolla aika hyvää aikaa. Kyllä. Mistä ei saa askel mennä. Ei liikaa vingu. Pidä vetää tuollaista sivuluisua vaan vinkumassa. Tää puskee nyt liikaa. Rupee renkaat sulaa. Tai en mä tiedä, huono tajolinen, mutta kyllä mä luulen, että ne vähän kuumenee kanssa. No, mutta kyllä se on aika kovaakin ajoitu. Vähän kovempaa kuin aikaisemmin. No se on hyvä. Kyllä. Hyvä muistaa tän aina. Hyvä kierros olisi ollut. Vähän tulee pupennulat eteen. Pitää laittaa hätäjarrutusta. Eikö siis toi pappa? Ei kun mulla. Ah. Kun mä laitoin jarrua, niin tää brake-assistantti teki, kun toi oli edessä. Kato, pitäis ottaa täs pois kyllä. Brake-assistantti. Harvoin se tulee.
vähän menee silleen liukkaaksi renkaat, mutta ei paha. Tässä vielä merkit. Tässä jarrutetaan liian aikaisin. Me menetetään tossa se 2 sekuntia. Pitää tän pidon tää sisällä. Puskee vaan. Ei ota mitään. Vähän liikaa. Eikö kummit vaan lentää renkaista? Selvästi nyt on. Kyllä. Piripons. Formatic currently unavailable. Mitä? Formatic unavailable. Niinku neliveto ei oo saatavilla tällä hetkellä. Tuli sellainen. Mitä vittua? Tuli Formatic. No, currently not available. Ei oo ikinä tullut sellaista. Varmaan. Tuolla takaakin tulee auto. Tulee kovaa toi meidän takana toi auto. Se oikeesti kiihtyy kovaa toikin. Nätisti. Muistan nyt nätisti, kun on kuitenkin ajettua kovaa. Tää ylläreitä. Toi jarruttaa paljon tiukemmasta. Tai tulee paljon kovempaa tohon. Se on ihan meidän perässä toi pikkuauto. Me jarrutetaan tossa vähän liian aikaisin. Toi tulee ihan ralliin meidän perässä. Ei me pysytä. Se tulee tuolla. Sit sulla pitää päästä ohi. Joo. Ei pidä renkaat. Ei pysty. Nätisti. Hätävirheet. Laittaako se hätäjarrut päälle, niin sillä tuli hätävilkut. Kato äsken näin. Se jarrutti, niin sillä oli hätävilkut. Toi kyllä vetää hyvin. Renkaat vähän liukkaat. Viimeinen kierros. Jääkytyskierros. Jääkytellään. Kyllä. Kova homma. Kyllä. Aika hauskaa kyllä. Oliks liian jännittäviä tilanteita? Ei. Nyt on muuten... Aika kova Jaris. Kyllä, se tuolla pystyy ajaa mutkaista, kun tietää vielä radan. Kun mä skakaan, sen takia se tässäkin tuli meidän perään. Ja sit kun mun rupes luistaa niin paljon, sit mä ajattelin, että mä en edes yritä, että antaa sen mennä ohi, kun sillä on paremmat ajolinjat.
Nyt on muuten jarru huono, hei. Okay. Joo. Joo. Äsken meni melkein pohjaa jarru. Joo, että joutuu painaa paljon enemmän nyt. Mut se voi olla ihan ylikuuma tai sitten jarrulevyt tai jarrupalat alkaa olla. Vähän joutuu tolleen pumppaamaan. Enemmän. No. Se ei oo niin herkkä. Niin tossa huomasin, että sitä joutuu, kun sehän sanoi just, että silloin joutuu ruveta pumppaan, niin mäkin äsken painoin paljon pidemmälle jarrua. Sitten mä painoin vielä uudestaan, ja sit se niinku vähän otti aikaisemmin. Joo, muuten nyt on jarrut huonot. No niin. Tai liian ylikuumat siis varmaan. No, se pitää nyt arvioida. Kukahan sen osaa arvioida? No ihan sellainen, että saa polkea tänne melkein, nyt ekalla kerralla kun painaa, niin se menee melkein pohjaan asti. Ja tää on tälleen tosi löysä ja nyt se niinku ottaa kyllä. Et se ei oo kyllä, nyt se on varmaan vähän ylikuumentunut tai sit onko se palat voinut loppua. niin. Laitetaankohan nyt hiljaa tätä lämmittelykyydistä? Ei. Joo, ei muuten jarruta ollenkaan. Paino eka jarru, minkä painan tälleen, niin ei tee melkein mitään. En mä nyt halua liikaa huolestuttaa sua, mutta... Ei, mutta mä meinaan sitä just, että tässä kannattaa ihan olla sille, ottaa tietyllä vakavuudella. Kyllä, jarrut pitää toimia. Sen takia mä mietinkin, että tää on tällainen, että se eka menee. Kyllä se sit jarruttaa ihan hyvin. Et mä haluaisin just tietää, että onko se kulunut vai ylikuumentunut. Koska ne on voinut hyvin ylikuumentua, mikä on ihan normaalia ja siinä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten se vaan tarkoittaa, että ne jarruttaa silloin vähän huonommin, kun ne on liian kuumat. Siis silleen, kun niihin tulee sellainen pinta. No. Että tavallaan se, että jos ne on loppu, mitä tossa nyt moni on puhunut. Tässä kun mä painan tätä jarrua, niin ei hirveästi otta. Siis ottaa tälleen, kun mä nyt jarrutan, mutta kyllä. Mut nyt niin nyt huomaa eron. Jarrupa oli liian lees. Onks tää se mestari? Onks se laittamassa? Nyt se tapahtui. Nyt ei jarru on ihan tällä, että mä en tiedä onko se loppu vai niin kuumat, että painaa jarru, niin ekan kerran kun painaa polji menee melkein pohjaan ja sit se rupee ottaa. Et mä mietin, mä jarrutin kyllä kova. Mitä? No mä vähän epäilen sitäkin, koska se ottaa heti sen jälkeen, mutta sitä joutuu vähän pumppaamaan. No siinä se kun palojakaan paljon jäljellä. Niin. Tuoksuu jarruille. Mitä? Tuoksuu jarruille. Niin. Kyllä, tuoksuu jarruille sano. On jarrutettu. Kova homma. Oh.